Kunnia Jumalalle jokaisesta elämän hengestä ja jokaisesta mahdollisuudesta, jonka hän antaa meille toteuttaa hänen työtään. Äskettäinen matkamme Lubumbašiin, Kongon demokraattiseen tasavaltaan, ei ollut vain antoisa pastoraalinen lähetys, vaan myös tilaisuus nähdä kaikkien rukoustemme ja kollektiivisten ponnistelujemme hedelmät. Haluamme ilmaista vilpittömän kiitoksemme Nummelan seurakunnalle, koska rukouksenne ja antelias tukenne ovat olleet elintärkeitä orpolasten auttamiseksi, joita olemme hoitaneet nyt jo yli 20 vuotta. Olkoon Jumala teille yltäkylläisesti siunauksena lujasta tuestanne. Osallistumisenne on mahdollistanut sen, että olemme voineet matkustaa Kongoon sydän täynnä kiitollisuutta ja Jumalan kutsumusta kannettuna mielellä. On mahdotonta viettää vuotta Suomessa ilman, että vierailisimme edes kerran Jumalan työn parissa, jonka olemme jättäneet Kongoon. Yhteisömme vastuuhenkilöinä on ensiarvoisen tärkeää kannustaa kenttätyössä olevia vapaaehtoisia, jotka ovat mukana näissä tehtävissä. Jokaisena vuotena pyrimme palauttamaan suoran yhteyden näihin sieluihin, jotka tarvitsevat niin paljon fyysistä läsnäoloamme, rakkauttamme, lohdutustamme ja huolenpitoamme. Mitä orpokotiin tulee, olen iloinen voidessani todeta, että kaikki lapset voivat hyvin. Kuitenkin kohtasin myös todellisia haasteita, kuten vuokrien nousua ja vakavaa ruokakriisiä. Saavuttuani orpokoti oli lähes loppuvaroistaan. Kiitos joidenkin jäsenten jalosta avusta Nummelan seurakunnassa, pystyin ostamaan noin 30 säkkiä maissijauhoja, useita kymmeniä säkkejä riisiä ja muita olennaisia elintarvikkeita. Lasten iloinen onni heidän kasvoillaan oli sanoin kuvaamaton, kun he kiittivät teitä kaikkia anteliaisuudestanne. Me and you, the way I thought we don't know it, know the evening and God, and we beg him come on. Oleskeluni aikana järjestin ja osallistuin innokkaasti erilaisiin aktiviteetteihin lasten kanssa, jakaen Jumalan sanaa rukouksien, raamatun opetusten ja viihdehetkien kautta. Orpokodin lasten määrä on kasvanut 64–71, joista 31 on poikia ja 40 tyttöjä. Kaikki lapset jatkavat koulutustaan ja 50 heistä on peruskoulussa ja 21 toisella asteella. Notre référence, notre miroir, c'est la parole de Dieu. Et quand on a la parole de Dieu et on prie Dieu, tout sera possible. Mitä kirkolle tulee, sekin kehittyy hyvin. Yhteisö on jakautunut 3 pieneen seurakuntaan, joista minulla oli ilo vierailla. Toimme kannustavan sanoman, saarnaten rakkautta, uskoa ja toivoa Jeesuksessa Kristuksessa, joka on ainoa pelastajamme. Myös yleinen kokoontuminen järjestettiin, jossa koko yhteisö kokoontui evankeliseen juhlaan. Mitä tulee kuoroomme Jippii, lapset jatkavat laulujen oppimista ja harjoittelemista swahiliksi lähes 2 kertaa viikossa.
Tämä kuoro koostuu orpokodin lapsista sekä muista alueen nuorista, ja sitä johtaa rohkea 15-vuotias tyttö, Fetsa. Tällä hetkellä he ovat jo oppineet 12 laulua swahiliksi, juhlistaen jippikulttuuria ja uskoa ilolla Jeesuksessa Kristuksessa. Kiitos vielä kerran arvokkaasta tuestanne. Olkoon Jumala teidän kaikkien suunnauksena. Come to Jesus.